Tällä videolla katsotaan, miten sä saat tieturin koulutuksista todistukset suoraan LinkedIniin eli linkkariin, sinne sun ihan omaan profiiliin. Tosiaan siinä kohtaa, kun sä oot käynyt tieturin koulutuksen, niin sulle tulee sähköposteen tällainen sähköpostiviesti. Ja se viesti tulee tämmöstä osoitteesta kuin info.tieturi.fi. Ja tässä sähköpostiviestissä onkin sitten oikeastaan nämä stepit, että mitä se vaatii, että sä saat tämän todistuksen omaan käyttöön. Mutta katsotaan, miltä se näyttää se koko prosessi kun tästä nyt menee tämän läpi. Eli kun tästä napista painaa. Tosiaan kun sä klikkaat sitä linkkiä, niin siitä avautuu tämä sun todistus sitten selaimessa. Ja täällä pitää sitten tarkistaa omat tiedot. Eli täällä on sitten nimitiedot ja sähköpostitiedot sun muut pitää tarkistaa, että onko ne kunnossa. Eli tästä napista pystyy sitten vielä muokkaamaan niitä. Ja jos näitä tietoja muokkaa, niin silloin se todistus tulee vielä uudestaan tieturille tarkastettavaksi. Mutta jos kaikki on ok, niin sitten hyväksytään tosta. Eli kaikki on kaikkien ok. Sitten se rullaa tällä tavalla ja sitten päästään tällaiselle sivulle. Mutta tässä tapauksessa, koska mä en muuttanut tietoja, niin mulle tulee nyt sitten se virallinen todistus sähköpostiin ja siinä saattaa kestää muutama minuutti. Ja sitten meillä onkin täällä sähköpostin puolella uusi viesti ja täällä lukee nyt sitten, että kurssitodistuksesi on nyt valmis. Sitä pääsee sitten katselemaan tuosta kurssitodistuksesta. Ja täältä se sitten näyttää. Ja täältä ehkä tärkeimpänä on sitten tämä Download ja Print-nappi, eli täältä sen pystyy sitten lataamaan ja printtaamaan sen itse sertifikaatin. Ja sitten sen jälkeen, jos haluaa sen linkkariin esimerkiksi laittaa tosiaan sinne omaan profiiliin, niin se onnistuu sitten tästä. Se avaa sitten linkkarin automaattisesti ja täällä pystyy sitten korjaamaan sitten vielä tämän kurssin nimen ja tänne voi sitten laittaa tietoriin. Ja sitten kun tiedot on kunnossa täällä, niin sitten se voi tallentaa. Ja näin se on sitten mullakin täällä profiilissa, tää mun uusi sertifikaatti. Ja sitten se voi tosta Nextin kautta sitten vielä tehdä postauksen siitä, eli, eli on saanut tänne uuden, uuden sertifikaatin. Niin näin se on tänne ilmestynyt sitten tänne lisenssit ja sertifikaatit osastolle. Ja sitten siinä on tosiaan se valmis linkitys vielä siihen itse, itse todistukseen automaattisesti. Ja täältä löytyy sitten vielä muutkin somet, jos sitä haluaa jonnekin laittaa. Mutta siinäpä se sitten kaikessa yksinkertaisuudessaan on.